Tervetuloa seuraamaan esitystä, joka kertoo kahdesta asiasta. Tämä esitys kertoo ensinnäkin romaaneista, Rom, Kaale ja Sinti suvun jäsenistä. Ja sitten tämä esitys kertoo köyhyydestä. Kaikista köyhyyden erilaisista muodoista sekä myöskin suomalaisesta köyhyydestä. Kun minä tein tätä esitystä, minä matkustin kahdessa eri maassa. Minä matkustin Romaniassa sekä Bulgariassa. Ja niiltä matkoilta minä keräsin sanontoja, lauseita, ajatelmia tähän pieneen mustaan kirjaan. Tämän kirjan nimi on Ennakkoluuloisten lauseiden kirja. Sinne minä olen jo aiemminkin kerännyt eri maista ja myöskin tästä Suomen maasta semmoisia lauseita ja sanontoja, jota ihmiset ennakkoluuloisuuksissaan kirjoittavat ja sanovat toisistaan. Täällä kaikki on aakkosjärjestyksessä. Minulla löytyy esimerkiksi, tuolla peräpässä on P:n kohdalta löytyy pissikset. Ootte sitten kuullut sellaista? Ai mitkä? Pissikset. Joo. Ja J:n kohdalta löytyy jupit. Ja R:n kohdalta löytyy ryssät. Tarkoittaa venäläisiä. Sekä rillirouskut. Tämmöisiä kummallisia. Ja sitten H-kohdalta löytyy hurrit. Ja Än kohdalta löytyy ämmät. Ja M-kirjaimen kohdalta löytyy monnit, eli romaanit, josta tämä esitys kertoo. Ja nyt minä haluaisin kokeilla, minkälaisen dialogin saisi tämä musta kirja aikaiseksi radion kanssa.
Vuonna 2007 Romania ja Bulgaria tulivat EU-jäsenmaiksi. Tämä tarkoitti sitä, että maiden kansalaiset, myös romanit, olivat vapaita kiertämään Euroopan unionin maissa. Täällä lukee, että olkaa hiljaa tai mustalainen tulee hakemaan teidät. Suomeen vaelsivat ensimmäiseksi katujen kukkamyyjät, katusoittajat, pullonkeräjät ja ennen kaikkea kerjäävät romanit. Suomessa kansan reaktio oli aluksi täydellinen hämmennys. Vähitellen mielipiteet ja mielikuvat romaneista alkoivat suomalaisten keskuudessa jakautua. Käyttäydy herrasmiehen kanssa niin kuin herrasmies ja mustalaisen kanssa niin kuin mustalainen. Helsingissä koottiin erityinen kerjäläistyöryhmä, johon kuului Helsingin sosiaali- ja terveystoimi, Helsingin turvallisuus- ja valmiusosasto, Helsingin poliisi, sisäministeriö, sosiaali- ja terveysministeriö ja Helsingin diakonissalaitos. Työryhmä päätyi lopputulokseen, että romanikysymys on ratkaistava lähtömaissa ja heidän omilla kotiseuduillaan. Kaupungin edustajat kävivät Romaniassa tutustumassa Romanian elinoloihin. Käynnillä vahvistui, että asuin, työnsaanti, koulunkäynti ja sosiaali- sekä terveysturva ovat äärimmäisen heikkoja, muuta väestöä huonompia. Kuukausiansiot ovat 20–200 euroa. Suomessa pullonkeruulla voi tienata 5–30 euroa päivässä. Täällä lukee semmoinen kuin älä pummin, sinä käyttäydyt ihan kuin mustalainen. 2 sukupolven Suomessa ei ole kerjätty lukuun ottamatta Seurasaaren vaivaisukkoa. Kerjääminen ei ole Suomessa rikos, joten passiivinen kerjääminen on täysin luvallista. Aktiiviseen kerjäämiseen, esimerkiksi ruusujen pakkomyyntiin, poliisi voi puuttua järjestyshäiriönä. Kerjääminen määritellään joko passiiviseksi tai aggressiiviseksi toiminnaksi, jonka tarkoituksena on toisiin ihmisiin vedoten vastaanottaa aineellisia hyödykkeitä, yleensä pieniä summia rahaa, ilman että annetaan mitään vastineeksi. Mitään vastineeksi. Siis Suomessa ei kerjätä. Suomessa kukaan ei kerjää, paitsi että koirat kerjää. Ja pulut kerjää. Ja sitten lapset ne kerjää vanhemmiltansa huomiota aika usein. Ja pariskunnat ne kerjää toisiltansa rakkautta. Ja sitten kaikki seurat kerjää ja taiteilijat kerjää. Vuonna 2009 Helsingin Kalasatamaan muodostui mustalaisleiri. Aktivisteja ja romaneja seurattiin herkeämättä. Tiedätkö mikä tää on? Tää on semmoinen kuin Viewmaster. Täällä pystyy katsoa kuvia. Joo, tiedän. Sataman alue ja sen asukkaat oudoksuttavat. Roskat ja tuntemattomat tavat herättävät närkästystä. Mustalainen mulliturpa tahtoi minut tappaa. Minäpä se olin se korjaa poika, joka potkaisin sitä nappaa. Keskeytämme ylimääräisellä uutislähetyksellä. Tänään kello 13.52 sattui Malmin ostoskeskuksessa ikävä välikohtaus. Mustaan huppariin puettu nuori mies potkaisi kerjäävää romaninaista ja pakeni tämän kipon kanssa. Saalis noin 3,25 €. Keskeytämme toisella ylimääräisellä uutisella. Malmilla sattui toinen välikohtaus. Romanialainen kerjäläinen sylkäisi ohikulkevaa mustaan hupputakkiin puettua nuorta miestä. Poliisilla ei toistaiseksi ole tietoa, liittyvätkö tapaukset toisiinsa.
Synnyttää lapsen. Niin heti lapsen synnyttää. Sen päähän asetetaan punainen, suuri, pehmeä villainen lakki. Se villalakin päälaella komeilee valtaisa punainen tupsu. Lapsen käsivarteen ranteeseen sidotaan punainen, villainen lanka. Punainen on romanien väri. Kun on kulunut 3 päivää lapsen syntymästä, taloon kutsutaan syntymänaisia, valkoisia noitia. Naiset siivoavat talon lattiasta kattoon asti. Ja kattavat keskelle tupaa suuren pöydän, jolle levitetään valkoinen pöytäliina. Pöydän päälle asetetaan iso kala, valtaisa vaalea limppu, suolaa, sokeria ja pippuria sekä kaiken keskelle asetetaan suuria hopeisia kolikoita. Yöllä äiti sekä lapsi asettautuvat nukkumaan. Näkee unta lapsensa tulevaisuudesta. Jos hän uneksii soista ja rämeiköistä, se tarkoittaa, että lapsen tulevaisuudessa on huolenaiheena. Jos taas äiti näkee unta suurista koivuista tai mäntypuista, jotka kohoavat komeasti taivasta kohti, se tarkoittaa, että lapsen tulevaisuus tulee olemaan onnellinen. Mikä teidän nimenne on ja mistä te olette kotoisin? Bușau, Baldovin Iuliana, Sâmana România, Sâmanoforul Târgu Jiu, Eli minun nimeni on Juliana Baldovin, olen 41-vuotias ja kotoisin olen Romaniasta, Târgu kaupungista. Oleskelen tällä hetkellä Suomessa, jossa elätän itseni kerjäämällä, mutta toivoisin kuitenkin saavani töitä. Toisen maailmansodan aikoihin isoäitini asui Târgu kylässä. Yhtenä päivänä kylään tuli sotilaita, jotka veivät kaikki kylän mustalaiset mukanaan.
Äitini, joka oli vasta 4-vuotias, joutui lähtemään pitkälle vaellukselle Saksaan, jossa romanit pistettiin keskitysleirin tapettaviksi. Isoäitini oli vahva ja viisas nainen. Hän onnistui karkaamaan äitini kanssa takaisin Romaniaan. Suurin osa suvustani menehtyi keskitysleirillä. Mărâdei, hai morodad, cărenas buchi, Minun äitini ja isäni olivat tiilintekijöitä. Aamusta iltaan he polttivat savesta tiiliä. Illalla söimme torilta ostettua ruokaa, perunoita, kaalia ja sipulia. Välillä ruokaa oli enemmän, välillä sitä ei ollut ollenkaan. Kerran äitini toi torilta ison korillisen mansikoita. Olin noin 4-ikäinen enkä koskaan ollut saanut tällaista määrää mansikoita syödäkseni. Söin ja söin ja söin mansikoita, kunnes vatsani tuli niin kipeäksi, että jouduin sairaalaan. Maatessani sairaalassa veljeni tuli katsomaan minua sairaalan ikkunasta. Hänellä oli mukanaan lahja. Liikkuva nukke. Tuo hassu nukke oli ensimmäinen oma esineeni. canasas manșobăși, început să ardem școală. 6-vuotiaana aloitin koulun. Minä tykkäsin koulusta kovin, vaikka kaikki muut opettajat, paitsi äidinkielen opettaja, syrjivät romaanilapsia. Minuakin tukisteltiin melkein päivittäin letistä ja me kaikki romaanilapset jouduimme useimmiten luokan perälle istumaan. Minä aloitin 6-vuotiaana tupakan polttamisen. Ennen 4. luokkaa minun oli pakko lopettaa koulunkäynti. Kun lapset siirtyvät 4. luokalle, vanhempien pitää ostaa heille koulupuku. Koulupuku on kallis ja tarvittaisiin myös muuta. Koulukirjoja, kyniä, kumeja ja kaikenlaisia koulutarvikkeita. Minun vanhemmillani ei ollut tarpeeksi rahaa. Opettajat sanoivat, että kouluun ei ollut tulemista ilman koulupukua. Suurin osa romanilapsista ei jatkanut 4. luokkaa pitemmälle. Canasas mandeșul trâmbăși, început să ardem mai halos, buchea maramaica. Minä olin 13-vuotias. Olin äitini kanssa pyykkäämässä. Yhtäkkiä hän kysyi, olenko minä neitsyt. Minä en ymmärtänyt, mitä hän tarkoitti ja sitten minä pelästyin ja ryhdyin itkemään. Äiti kertoi, että se tarkoittaa, että mies tulee ja riisuu vaatteet ja sitten syntyy lapsia. 2 viikon päästä tästä juttelusta minä olin jo naimisissa. Minä ja minun mieheni, me olimme kumpikin vielä lapsia. Kun minä näin hänet ensimmäisen kerran, minä pyysin häntä kanssani leikkimään. Myöhemmin minä synnytin miehelleni 3 lasta. Ensimmäisen jo 13-vuotiaana. Mieheni oli alussa mukava, mutta luonteeltaan aika villi. Myöhemmin minulla oli silmä usein mustana. Kun lapsemme aikuistuivat, mieheni jätti minut ja minä olin aivan yksin. Minun omistamani kirpputori ei enää menestynyt, koska ihmiset eivät halunneet mustalaispuotiin ostoksille. Isommat halpakaupat kiinnostivat enemmän. Minä olin yksin enkä kyennyt enää elättämään itseäni. Meidän lähiössä kaikki ovat romaneita ja lähes kaikki työttömiä. Jokaisesta perheestä ainakin joku on lähtenyt muihin maihin töihin. Ajungem că niște vecinea mândrândar mângând te vină în Finlanda. Hai avile. Kuulin, että minun naapurini olivat tulossa Suomeen. Säästin matkarahaosuuteni ja me kaikki matkustimme Suomeen. Suomessa meihin suhtaudutaan oudoksuen ja monesti vihaisesti. Kerjääminen tuntuu nöyryttävältä,
mutta tärkeintä on selviytyminen päivästä toiseen. Keretessä minua ja ystävieni on usein tönitty ja potkittukin. Kerran eräs ystävättäreni ei kestänyt. Hän sylki ja kiroili eräälle nuorelle pojalle, joka oli aiemmin potkaissut häntä. Pelko, viha ja väsymys ovat liikaa. Köyhyydellä on Suomessa monisatavuotiset perinteet. Yhteiskunnalliset olot synnyttivät köyhyyttä Suomessa jo 1500-luvulla ja siitä lähtien ovat kirkon kupeessa köyhien puolesta seisseet ensin uhritukit ja myöhemmin puusta vuollut vaivaisukot. Kirkkojen vieressä tönöttäen nuo halkonaamaiset herrat ovat muistuttaneet avunannon tarpeesta kurjuuden ja köyhyyden aikana. Vuosien 1696-97 suuret kuolovuodet on Suomessa historian pahin väestökatastrofi. Suomea koetteli hirvittävä nälänhätä. Halla ja routa veivät kaiken viljan. Vauraimmissakaan taloissa ei ollut viljaa ja karja oli syöty jo ajat sitten. Ihmiset lähtivät kerjuulle, mutta usein turhaan, sillä kato oli koetellut koko maata. Vuosien 1866-68 suuret nälkävuodet olivat viimeisin laajamittainen nälänhätä Suomessa. Se oli tuhoisa väestökatastrofi, sillä nälkävuosien aikana kuoli 8% Suomen väestöstä. Aika iso. Vielä vähän. Vuodet 1939-1949 olivat Karjalan evakkovuosia. Evakoilla tarkoitetaan pakkosiirron kohteeksi joutunutta väestöä, joka on joutunut lähtemään omalta kotiseudultaan ja asettumaan pysyvästi muualle oman maan rajojen sisäpuolelle. Evakkohistoria on täynnä kertomuksia siitä, miten kotinsa menettäneiden tarpeita on torjuttu ja heitä on syyllistetty hädänalaisesta tilastaan. Vielä varmaan. Oisko? Tytö? Vuonna 2011 asunnottomia ja vailla vakinaista asuntoa on Helsingissä noin 2500 ihmistä. Heidän tarkkaa määränsä ei kuitenkaan tiedetä. Tilanne ei ole paranemaan päin. Suomessa on noin paljon asunnottomia. Pitäisikö antaa tällä hetkelläkin? Annetaanko? Joo. Ei loppu. Nyt ei jäädä mulle yhtään. Kiillottaa tätä silmää. Nimi on Martti. Minun nimeni on Martti Kaipainen ja olen syntynyt Sotkamon Naurisaholla vuonna 1939.
köyhän pienviljelijän pojaksi. Minun isä oli vanha raihnainen mies ja äiti oli mahdottoman nuori nainen. Lapsia heille syntyi yhteensä 7. Kun viimeinen lapsi saatiin onnistettua maailmaa, äiti lähti kiertävän kulkukauppiaan mukaan. Mä en vaan yksinkertaisesti jaksanut enää. Mä tiesin, että minulle oli odotettavissa jotakin parempaa. Minun oli syöksyttävä kohti elämän kohtaloani. Isä ei jaksanut enää huolehtia lapsistaan. Hän oli liian sairaaloinen. Niinpä kaikki lapset annettiin kunnan huutolaislapsiksi. Tiedätkö, mitä tarkoittaa huutolaislapsi? Se tarkoittaa sitä, että kuka kylän asukkaista suostui ottamaan vähiten rahaa vastaan lasten hoitamisesta, se niistä kuntalaisista sai lapset itsellensä holhokeikseen tai hoidettavikseen, taikka piioiksi, rengeiksi tai orjiksi. Kaikki 7 lasta joutuivat huutolaislapsiksi. 7 siskoa ja veljestä. Ensimmäisenä oli Erkki. Hörökorva Erkki. Vanhin lapsista. Toisena oli Virkko. Iloinen, sulosuppunen Virkko. Oi, kikkara, tuskainen Virkko. Ja sitten oli Kristuuna. Kristiina, jota sanottiin myöskin Tikuksi. Noin. Ja sitten oli toi Mikko. Nerokatti Mikko. Ja sitten oli Martti ite. Marko Legakin puolelle poika. Ja sitten oli Ritva, jossa oli kyllä 2 erilaista puolta. Ritvasta ei ikinä tiennyt, että onko se iloinen vai surullinen vai minkälainen se on punakin päivänä. Ja sitten kaikista pienimmäisenä pikkunen sulonen Virkko vauva. Oikeasta isoimpaa. Anna Virkko. Virkko vauva. Jolla oli aina suu auki. Kaikki 7 lasta vietiin huutolaismarkkinoille myyntiin. Orjamarkkinoille kaupankäyntiin.
tänään, oi. Kappaa teille 7 reipasta, rehtiä, kunnollista, kelvollista, suloista lasta teille muutalaislapsiksi. Nuorimmainen on kyllä vasta vauva, mutta ei se haittaa yhtään, mitä kyllä on kauastikin on hyötyä. Voi antaa vauva vaikka vauvaksi. Niin, tänä päivänä meillä on valuuttana markat, joten teidän pitää markkahintaisesti muuntaa joku sopiva määrä rahaa, että voimme teille luovuttaa nämä lapset eteenpäin. Mutta sen summan on oltava mahdollisimman pieni. Oletteko te valmiita? Kuka aloittaa? Löytyykö täältä 5 markkaa? Löytyykö koko yleisöstä kukaan, joka suostuu maksamaan 5 markkaa? Löytyykö siinä nuori? Jes, kyllä. 5 markkaa löytyy sieltä. Hienoa, mutta se on silti aika iso raha. Löytyisikö 4 mistään? Löytyisikö mistään nurkasta sieltä? Löytyisi 4. Hienoa. Erinomaista. 10. Mutta te tiedätte, että kunta on tällä hetkellä erittäin köyhässä tilanteessa, joten minä pyytäisin teitä hiukan vielä alentamaan summia. Löytyisikö 3? 3 löytyisi sieltä, hieno. Löytyisikö 2? Nyt me tarvitaan 2, siellä tarvitaan 2. 1! 0! 1 ja puoli tai 1, se oli 1. 1 on täydellinen summa, 1 markka. Me lyömme sen lukkoon! 50 penniä! Yksi markka. Ja kaikki lapset joutuivat naapuri Ramille naurisperulle töihin. Oriksi. Ja kun illalla aurinko painoi mailleen, niin lapset raahautuivat pellolta väsyneinä ja nälkäisinä. Kun he pääsivät sisälle, niin heitä ei kutsuttu samaan pöytään syömään. He saivat istuskella nurkassa odotellen, että mitä ruoan tähteitä heille jäisi. Ja myöhemmin he sitten narskuttivat uunin reunuksella jotain perunanpuoliskoja. Ja illalla oli nukkumaan meno aika. Kuunnelkaa, mitä nälkä kuulostaa. Oletteko koskaan kuullut Suolimaan laulua? Ja Marttilla Suolimaan laulu soi kaikista koviten, koska Martti usein antoi siskoksilleen ja veljeksilleen omatkin osuutensa ruuista. Ja sitten Martti Paralla oli vielä taipumusta yöpissimiseen. Aika pieni. Siitä yöpissimisestä siitä seurasi selkäsauna. Mutta toisaalta selkäsaunan sai oikeastaan kaikesta muustakin. Oikeastaan ihan mistä vaan. Ja lopulta Martti ei enää kestänyt, vaan 12-vuotiaana hän otti ja karkasi. Kävi tien poskeen, rupesi liftaamaan, liftasi itsensä Oulun saakka ja Oulun kautta hän päätyi Rovaniemelle. Rovaniemelle puusaveran
töihin, hakkaamaan halkoja. Ja siitä työstä Martti tykkäsi hakkaamisesta. Ja siellä Martti viihtyi erinomaisen hyvin. Ja kaikki meni hyvin, kunnes eräänä päivänä ruokailutilanteessa syömään! Pojat, kaikki tulko heti paikalle syömään! Nyt olisi hernekeittäjä ja plättyjä olisi tarjolla, kultaiset nuoret pojat! Käykääpä jonoon tohon minun taakseni. Missä se? Kuulehan sinä, nuori poika. Minä olen vähän sinua tarkkaillut ja minä olen huomannut, että sinä olet jollakin tapaa erilainen. Ja sitä erilaisuutta me ei kyllä täällä millään tavalla suvaita, joten nyt minä olen tullut siihen tulokseen, että sinun on tästä lähin syömän kaikista viimeisenä. Niin että minä toivon, että sinä kävisit saman tien tonne jonon perälle ja söisit, mitä sinulle jää, jos mitään jää. Minä olen ihan samaa mieltä. Minunkin mielestäni sinun olisi parempi syödä viimeisenä. Niin just! Tätä on nyt mietitty ihan tarpeeksi kauan aappakolppia nyt. Niin just mutta Nyt alat vetää! alan jo mennä. Ai, musta huppu. Martti ei tykännyt tappelemisesta. Senpä vuoksi hänen oli opeteltava tekemään jotain muuta tovereidensa kanssa ja niinpä Martti ratkesi ryypiskelemään. Aika nopeasti Martti Varsa ryypiskeli ensimmäisen valkoisen. Sitten Martti joi toisenkin palkkansa. Ja lopulta Martti joi itsellään koko työpaikan ja päätyi jotakin tietä myöten Helsinkiin. Ja sitä kautta Espooseen ja Espoon Tapiolaan. Espoon Tapiolaan. Mankkaan suon perälle. Mankkaan suon Kojukylälle. Siellä Mankkaasuon Kojukylässä asustelee kaikista yksinäisimmät ja köyhimmät ja surullisimmat. Ovat rakentaneet sinne suon perälle itsellensä pieniä majoja pahvilaatikoista ja peltipurkeista tai laudanpalasista. Ja sinne Marttikin rakensi itsellensä oman lautahökkelin. Ja siellä Martti asusteli omassa lautahökkelissään. Ja eräänä päivänä, kun hän oli tulossa
tapasi. Oi, hei! Herranen aika, kun on komea nuori poika. Tuleepa tänne kultaseni. Tule tänne. Ai ja huomia, tarjoapa minulle yksi muikka. Niin joo, siis minun nimeni on Raija. Ja minä urmasin tuon Martin ihan kertaa heitolla, joo. Ja sitten minä muutin Martin kanssa asumaan Mankasuulle, Hökkelikylään. Ja siellä meille syntyi jopa pikkuinen poika. Mutta minulla on semmoinen taipumus, että minä en millään voi tykätä vaan yhdestä miehestä, joo. No aina katsella joka puolelle eri vaihtoehtoja. Esimerkiksi tuossa vankilaatikkossa asuu tuo Raimo, jolla on niin mahdottoman hieno punainen palkka. Tai sitten tuo naapuri Rainer, joka hän keittää maailman parasta kahvia. Tai sitten tuo kerta kaikkiaan unelmallinen, ihana muusikko. Ja baby. Raijan vuoksi Martin oli pakko opetella tappelemaan. Ja niiden tappeluiden vuoksi Martti Parka joutui vankilaan. Ja siellä vankilassa hän vietti aika suuren osan elämästä. Vankilassa oli ruvennut haaveilemaan omasta Hökkelistä. Helsingin Sanomista olinkin nähnyt ilmoituksen, että Kojon perässä Loimaalla oli myytävänä halvahko pikkuinen mummon mökkiä. Jostain syystä minä sain pankilta vähän lainaa ja kun vankilan portit ja narahtivat minulle, ottaisin kulkuni Kojolle, jossa minulla oli ensimmäistä kertaa oma mökki. Siellä mä asustelin viimeiset eloaikani nauttien joka hetkestä, joka yö. Minulla on sama rituaali. Kello 2 yöllä minä löntystelin jääkaaville ja kaivoin siltä ulos jätkän makkaraa, hampparin lekkiä. Mittasin sen makkaran 3 samansuuruiseen palaan ja mutustelin sen rauhassa ulosikosta katsellen. Tämä oli minulle muistutus siitä, että nälkä en enää asunut elämässäni. Raijan kanssa minulle oli syntynyt poika, jota minä en ollut melkein koskaan nähnyt. Sinne Kojon perään minä kutsuin vihdoinkin Kallen. Yhdessä me istuskeltiin yötä myöten pöydän ääressä elämän pohdiskelemassa ja minä kertoilin kaikki hurjuuden ja kurjuuden tarinat. Yhtenä yönä Kalle kertoi jo omasta elämästään, siitä miten hän hengaili ystäviensä kanssa Malmilla ostoskeskuksessa kaikenlaisia kulttosia tehneen. Siellä Malmilla pyrskeli myöskin romaaneja, jotka kerjäävät ja soittelevat kadulla. Se niitä nuoria vituttaa, kun eivät ymmärrä samaa kieltä ja muutenkin oudosti käyttäytyvät.
Kalle kertoo nolona, että hän oli kerran potkassut yhtä kerjäläistä ja varastanut tältä rahakipon. Saalista oli kertynyt kokonaista 3,25 €. Me istuttiin ja juteltiin tästä aiheesta koko yö ja minä kerroin, miltä se köyhyys tuntuu ja miksi ihminen päätyy kerjäämään tai muihin epätoivoisiin tekoihin. Kiitoksia. Teille kaikille on seuraamassa jonkinlainen työpaja, ymmärtäisin, joten sitten sen työpajan yhteydessä voi kysellä kysymyksiä ja muuta. Mutta kiitos paljon. Hauskaa päivää.